Hei, tiedät, tässä lukee, että ei ohjaa. Sitten jälleen kotiin palataan. Lentoseikkailun suurenmoisen. Jälkeen mennään sängyn nukkumaan. Sapun täytyy jäädä pois. Hän ei koskaan löydä kotiaan. Jäätävä on ja olen pikkuisen onneton. Aina vain huudetaan Peter lennä. Tee taas taijat ja tee helpot nuo. Minäkin tahtoisin kotiin mennä. Oman isän ja äidin on. Ei ole. Mä teen yhdessä teidän töitä teidän kanssa vielä semmoinen mun abikon kanssa. Ja ei ruusuun. Mä oon soittamassa. Niin, yhdessä me tehdään töitä siinä. Me tehdään. Mulla tulee vähän ikävä sulla. Mulla ei ikävä mitään. Mitäs Juha? Montas vuotta sinä aloittaa? Mitä se tarkoittaa? Ei Sauli voi tulla tekemään. Hiljaa sun kaikilla tekniikkaa! Myös bändi on hiljaa! Sitten. Tehkää kunnolla, eläkää! Olkaa se, joka teidän pitää olla tässä, älkää olko! Mitä? Olkaa se, jos olette pahoja, joka on tosi pahoja. Jos olette hyviä, olkaa tosi pahoja. Kaikki on siis hyviä. Muutenkin. Nyt tänään olkaa erityisen. Olkaa itse läsnä siinä kerralla. Onks ok? Bändi! Yritetään siellä hei. Ja aika on mennyt.
Hyvä yleisö. Pyydämme teitä ystävällisesti sammuttamaan matkapuhelimen kokonaan. Ja muistuttaisimme, että esityksen taltiointi on kielletty. Kriittisiä hetkiä Peter Pan matkassa. Ja päivän säätiedotus. Pilvistä. Vaihteleva. Sataa rotisee. Minä olen kapteen Koukku, suuri merirosvopäällikkö, jota kaikki kuolevaiset käytti. Minä olen kuuluisa. Minulla on mainetta ja kunnia vaikka muille jää. Minua pelätään. Mutta kukaan ei rakasta minua. Ja voi ei katsokaa, taas yksi harmaa hius lisää. Kauneuteni katoaa Koukkuni ruostuu, minä vanhenen. Voi miksi? Miksi minusta ei voinut tulla Peter Paria, joka ei koskaan kasva isoksi? Peterin syytä on se, että minulla on tämä koukku. Kerran taistelussa se nurikka katkaisi käteni miakallaan ja heitti sen sitten ohjuiman krokotiilin kitaan. Elukka tykkäsi kädestäni niin paljon, että on siitä asti seurannut minua odottaen, että saisi hotkaistua minut kokonaisuudessa. Mutta onneksi krokotiilin vatsaan joutui juuri vasen käteen, se missä minulla oli rannekello. Nyt kello tikittää sen sisällä tik, tak, tik, tak. Ja varoittaa minua aina kun krokotiili lähestyy. Mutta jonain kauniina päivänä kellostani loppuu veto. Silloin, mutta ennen kuin se päivä on käsillä, on minun saatava kostaa Peter Panille. Tuolla se nuikka lentelee, eikä minä voi seurata kaukotutkelamisen menoa.
Näettekö? Tuolla Peterpan lentää. Se lähestyy jotain kaupunkia.
Missä sä asut? Toinen tie oikealle ja sitten suoraan aamu. Sehän on ihan hassu osoite. Ei ole. Mä vaan tarkoitin, että voiko sulle kirjoittaa kirjeitä sillä osoitteella? Kirjeitä? En mä saa koskaan mitään kirjeitä. No mut sun äitis varmasti saa. Ei mulla ole äitiä. Karkasin kotoa samana päivänä kun syntyi. Miksi? Mä kuulin kun isä ja äiti jutteli siitä, että mikä musta tulisi sitten kun mä kasvan isoksi. Ja? No mä en halua kasvaa isoksi, mä haluan olla aina vaan pieni poika. Niin mä sitten juoksin yhteen puutarhaan ja asun siellä keijukaisten kanssa. Eihän keijukaisia... Älä sano sitä ääneen. Miksi? Katso, kun nykyään lapset ei enää usko keijukaisiin. Joka kerta kun joku sanoo sen äänen, niin jossain tipahtaa keijukainen kuolleen maahan. Elina, missä sä oot? Et kai sä väitä, että tässä huoneessa on ihan oikea keiju. On, kuuntele. Ihan kuin semmonen pieni hopeinen kello. Niin, se on keijukaisten kieltä. Missä se on? Elina! Tuo. Voiko se pysähtyä se edes hetkeksi? Mä niin haluaisin nähdä sen. Niin, Elina on kauhean liikkuvaa sorttia. Mitä se sanoi äsken? Se sanoi, että meidän pitäisi nyt lähteä kotiin kadonneiden poikien luo. Keitä ne on? Ne on sellaisia lapsia, jotka ovat pienenä pudonneet lasten vaunusta, kun niiden hoitaja katsoo muualla. Kun niitä sitten 7 päivän sisällä vaadittu takaisin, niin me lähdettiin kauas pois. Vaikka näitä nimi on mikä maa. Mä olen kadonneiden poikien johtaja. Mikä maa? Siellä on varmaan hurja jännää. Niin, joskin vähän yksinäistä, kun ei siellä ole ollenkaan tyttöjä. Miksei? Ja katsos, kun tytöt on niin fiksuja, ettei ne putoa lasten vaunusta. Niin joo. Tämä ei tosiaan tullut ajatelleeksi. Hei, voisi kertoa, mitä sille pienelle nokiselle tytölle tapahtui? Se tuhkimo. Eikö se muka tunne tuhkimo satoa? Eihän mä tunne mitään satoa. Sen takia mä juuri tulinkin teille ikkunan alle kuuntelemaan. Eli annapas nyt kuulua. Voi Peter. Mä haluaisin antaa sulle suukon. Et sä tiedä mikä sukko on. No sitten tiedän, kun saan sellaisen. Ole hyvä. Kiitos. Mun pitäis varmaan nyt antaa sulle suukko. No, jos sä haluat. Voi kuinka kaunis nappi. Mä panen tän ketjun ja kannan tätä mun kaulassa. Joo, ei meidän nyt meidän täytyy kyllä lähteä. Kiitos näin tästä suukosta. Oli kiva tavata. Heippa! Odota. Et sä halua tietää mitä sille tuhkimolle kävi. Tuu mukaan, lennetään yhdessä mikä vaan matkalla sä kerrot sanun loppuun. Osaat sä lentää? Tietysti tuut sä. En mä voi. Mitä nyt äiti sanois ja isä ja Nanna ja Jukka ja Mikko ja Nalle ja... Enhän mä edes osaa lentää. No mä opetan sua. Tuu nyt Leena, sä et tiedä miten me pojat kunnioitetaan sua. Otettaisit sä Jukalle ja Mikonkin lentämään? No jos sä haluat. Jukka! Mikko ei herätkää! Me päästään lentämään. Lentämään? Sehän on omituista. Mikko, anna silmän! Täällä on poika, joka opettaa meidät lentämään. Lentämään? No, mihin lennetään? Mikä maahan kadonneita poikella? Niin joo, siellä tietenkin myös merirosvoja, merenneitä ja intiaaneja. Intiaaneja? Joo, mennään heti. Mikäs maa, ei nää
Ei, mä en pelkää mitään. Ei kuviteltais Peter olisi meille äiti. Mä en muista mun äidistä mitään muuta, kun ette sano iskelle usein, että oispa mulla oma pankkikortti. Mä en tiedä mikä pankkikortti on, mutta musta olisi kiva antaa sellainen äiskälle. Mun äiti tykkäs musta varmasti paljon enemmän kuin teidän äidit teistä. Mä muistan, kun mun ruokalapussa luki äidin oma pikku pullamuru. Hei! Katsokaa mikä tuolla lentää! Tuolla! Ei kun tuolla lakkuun yläpuolella! Ihan vaalea! Heinä! Hei Heinä! Mikä lintu sulla on siellä mukanasi? Se sanoo sitä Leenaksi. Joo, mä muistan lintulajia, jota sanotaan Leenaksi. Se on just tollanen suuri vaalea, joka pesi mielellään ruohikossa. Hei, Helena sanoi, että Peter on käskenyt ampua linnun. Se on kuva tosi vaarallinen. Joo, mä muistan. Hyvin vaarallinen. Kaveri! Mä ammuin sen! Joo! Kyllä otteli. Se on paras. Osut siihen. Hei Helena! Pois tieltä! Mä osuin siihen! Mutta eihän tää oo mitään liikaa. Tämähän on nuori nainen. Ja nyt sä tottelit, menit ampumaan sen. Hei pojat! Kotona ollaan! Suuria uutisia. Mä olen vihdoinkin tullut meille äidin. Niin. Miksi te kaikki olette niin surkeita? Oliko sen äidin nimi Leena? Mistä te sen tiedätte? Vai murheen päivä! Leena. Nuori sydämessä. Leena on kuollut. Kenen tämä nuori on? Mun! Hei! Leena äiti liikutti juuri kättään, ei hän olekaan kuollut. Leena äiti ei olekaan kuollut! Hän liikutti kättään! Katsokaa. Nuoli osui tähän. Se on suukko, jonka mä annan hänelle. Se on tuolla. Herännyt Leena itse. Aika. Mä tunnen suukot. Toi on ihan tyypillinen suukko. Leena äiti on varmaan pyörtynyt. Äitellä näkää tapana pyörtää, kun se säikähtää. Hei, kuunnelkaa kuinka iloinen Helena-keijo. Se mulle varmaan tiedäkin, että Leena on kuollut. Ja Helena käski meitä ampua Leena, ja se sanoi, että se oli sun määrä. Niinpä. Voi sanoa Helina niin. Helina! Tästä lähtien mä en enää ole sun ystäväsi. Häivy täältä iäksi! Nyt se itkee. Ja se sanoo, että se on sun oma keijuvaisesi. No hyvä on, ei sitten iäksi, mutta ainakin viikoksi. Joks me ollaan perillä? Missä ne merirosvot ja missä on Leena? Leena! Shhh, Leena nukkuu. Hei Leena! Leena herää! Leena kuulit sen! Leena! Mulla on nälkää! Leena! Missä mä oikein oon? Mikä maassa? Kato näitten poikien luona. Ai niin joo, nyt mä muistan. Hei, minä olen Leena. Ja ollaan sun lapsia! Mitä? Niin Leena, rupeisit sä meidän äidiksi? Oppas niinkin. Leena, tyyppineiti hyvä. Rupetaan se meidän äidiksi. Olen niin kiltti. Voi hyvänen aika, en mä voi. Mulla ei ole mitään kokemusta, katsotaan, mä olen vain pieni tyttö. Ei tarvikaan, me vaan tarvitaan sellainen naisellinen ja äidillinen, joka kertoo meille iltasopimus. Kai mä sitten voisin semmonen olla. Niin onkin! Me lähtiin se heti! Tietenkään ei ole ihan helppoa ryhtyä näin monen